Jaha! Mitäs ne pojat on täällä tekemässä? Olette pakkaushommissa. Ollaanko siellä pakkaushommissa? Kahtokkehan, missä ilmeessä on. Ei kuule eikä näe mitään. Semmosia. Oho, onpa se mukava nyt touhuta siinä. Mukava touhuta. Kyllä. Vaimo lähti taas hevoshommini. Ollaan tässä Eliamin ja Eemin kanssa. Niin tämä on se lempipaikka, poikien lempipaikka, tämä kalahuone. Eliamikki, vaikka on vähän yli vuoden ikäinen, niin sanoo aina ensimmäisenä, että kala. Tarkoittaa sitä, että nyt pitää pestä kalahuoneessa leikkimään. No kyllä se passoo leikkiä siellä. No niin. Tosiaan tälle kaavallehan tullaa sitten uutta Airflown kalastuspukuakin. Sehän on se entinen, oliko se 4 vuotta oli se vai 3 vuotta se entinen malli, niin oikein vähän tuommoinen, tuo kangas on vähän niinku tullut mieleen niinku takisakki, että se olisi niinku jotta joku tuommoinen kahlutakki. Takki, että tosi hyvä tuntunen, pitää tuulta vettä. Vettä, kato ottaa niitä sitten tarkemmin tuossa, kun tullut tuonne verkkokaupan puolelle, niin tosi hyvä tuntunen puku. Tosiaan se laakku, niin laakku tuli tänne ja raivan laakku, ja on kyllä ollut hyvä laakku, että mahtuu sitä tavaraa kunnolla. Sehän se on aina yksi niinku probleema, että pitäisi niinku yhdellä kertaa saada mahdollisimman paljon sitä vehettä sinne venneeseen, että sitä kun tahtoo aina sitä pakkia sun muuta olla enempi ja vähempi mukana, että Yksi asiakas kertoi mulle, että kun ne lähtee, yksi mies, että lähtevät kaverinsa kanssa kallan, niin ne on 2 semmoista jääkikkokassillista, niin pakkia mukana, niin ihan täätteen survottu. Mutta sitten siellä on vaan, niin sitten, sehän siinä on jännä, että vaikka sinne viiä se venneessä, niin puolimökkiä sitä tavaralta, niin sitten siellä on se 1 tai 2 millä viehettä, millä rupeaa napsimaan se kala, että mutta silti niitä pitää olla vaan mukana paljon. Luonnollisesti. Kyllä. Ja tuokkihan mulla on tosiaan tuossa, kun mulla on nyt tässä anturitelineessä tämä koko systeemi, eli siinä on näyttö tämä. Ootapa. Oho! Sinäkö kiimesit laatikon päälle? No niin. Niin tämä kun on tässä anturitelineessä nyt kiinni, niin tämä näyttö, niin sen saa koko paketin. Se on se idea, että saa sen koko paketin. Tämä on niin kuin nyt, kun tämä teline on suorassa tuossa, niin tämä on näin kiinnitetty tähän, että se on vähän tuonne päin, niin kuin vähän sivuutteet. Eli kun minä kun nyt tavallaan tuossa istun kuskin penkillä, tämä näyttö näkyy sitten minun päin ja tuosta on niin täsmänäkki helppo sitten puotto tuosta putken takko, niin kuhan nuoma etten suoraan se jikiini. Ja minkä takia se sitten on tuolla, että pitäisi saada, miksei on se tuolla hyvä, että sattuu koko paketin mukka, niin sen niin takia, että eihän tuommoista voi 2 tonnin, 2 tonnin laitetta, niin sitä ei näinä päivinä pysty venneeseen jättämään, että ei suota pitkään mennä, kun lähtee kävelemään, että jos jättäisi tuon anturitelineen laitteen tuonne, niin
lähti samaan tien. Saapana mukana se. Ja toinen asia, mitä minä en pysty venneseen jättämään, niin on moottori. Että nyt kun mulla on 6 hepan 4-tahti se uusi moottori, niin sitäkään ei pysty jättämään venneseen, että se lähtee ihan varmasti kävelemään. Kävelemään se moottori, että sen koko luokan moottoreita, niin tänne helppo varasto, niin ne viepi. Toinen olisi kyllä, jos sen pulttos persistä pultilla, jos kunnon pultilla kiinni, niin mutta ne saattaa kyllä sen ruvata irti, että tuo koko luokan moottoreita on lähtenyt ihan pihoista, että ne viepi kyllä, jos roistat, jos sattuu kohdalle osumaan, niin helppo viiä, niin eihän se semmonen joku 20 heppanen, mikä mulla edellinen moottori oli, niin se kun oli pultattu, niin semmonenhän ei kyllä lähde, että se on ensinnäkin niin painava jo, että ei sitä kukka lähde ruohonmaan. Mutta nuokkaat, ne on suositumpia, tommoset pienet koneet just 6-10 heppaa, mitkä vielä suht helposti mennään mukana, niin yhdessäkään se ottaa vaan, niin semmosiahan ne varastaa. Mutta onpahan ne vakuutukset sitä varten sitten, jos niitä joku varastaa sen moottorin tänään, mutta ei kehtäisi. Siinä mennään sitten aikansa kuitenkin niin, niihin kanssa rätvätessä, että kyllä minä joka kerta otan moottorin mukaan. Vaikka olisi pihassa, niin otan moottorin irti ja tuon sisällä en varmaan jätä yhdessä yössä mihinkään, että saattaa joku hörhö viiä mukaan. Mutta semmoista se on nykyään, kun on roistoja ja kaiken maailman hippiä ja muuta liikenteessä, niin paljon on nykyään sitä varastetta ja rosmoa sun muuta, niin saa olla tarkkana. Noho! Niin. Siellä ketään ollaan. Sielläkö sitä ollaan? Onko siellä majaa? Menepä majia. Menkääpä majia. No onko se Eemi siellä majassa? Onko? Rikki! Ei se rikki mennyt. Ei se mennyt rikki. Kalaa! Mikä? Mikä on? Onko kalaa? Kalaako siellä on? Kato! En ole aika omikin. Sielläkö on kalaa? Oho! Onko kalaa? No isipä antaa sulle tieltä, isi antaa kalaa sulle. Tiellä. Katoppa. Siinä on. Kala. Oho! Onko kala? Tää siinä on. Eliamilla onpa muustelma. Onpa kuhmu otas. Eliami tuossa eilen rymyys vähän tulla rappusissa. Pikkusen rymyys tulla rappusissa, niin tuli kuhmu pieä. Mutta kyllä ne sitä oppii sitten. Kyllä se osaa ne ihan hyvin noita porttata mennä, mutta eilen vähän taas jalka lipsahtoi kun lukkissa. Kyllä. Tässä sitä poikkin kanssa touhuttaja näin. Sitähän kanssa moni miettinyt, niin kysynyt, että kun minä kuvaan tilannetta kuin tilannetta ja näin, niin sehän se niin on tarkoitus tässä, niin tässä vlogauksessa ja mitä minäkin niin kuvaan, että siitä saadaan niin mahdollisimman todenperäinen niin kuva sitä, mitä se arki on, mitä se mullakin on arki, kun on lapsia ja näin, että ei se vlogauksen pidä olla semmoista teeskentelyä, että sitä kuvataan vaan semmoisessa hienossa tilanteessa ja kaikki on. Ja tämmöstä se on. Täällä on hälinä ja tämmönen hälinä on. Koko ajan kuuluu tämmönen hälinä ja
hälinä ja touhuminen ympärille, niin, ympärille ja näin, niin se pitää niinku, sitähän sitä pitää kuvata, että mikä on niinku sitä todellista touhua ja meininkiä. Että. Ja just niinku semmoset vaimollekin, miten minä kiusaan sitä aina, niin se on todella, ei se oo niinku mitään niinku, se on semmoista se meidän elämä on. Että tuota, tämmöstä touhu, tää näin, täällä touhutta. Ihmetellään ja. Ei. Mätkö sinä sen laatikko? Mene vuo. No, mene sen laatikon päälle. Menepäs laatikon päälle. Näytäpäs nyt ihmisille, näytäpäs nyt tuonne katsojille, että miten sen mennään. Menepäs sinne boksiin. Noi. Pistettekö luukku kiinni? Noi. No missä se Eemi on? Missä sinä oot? Ovi kiinni. No pistettäpä ovi kiinni sitten. No missä se Eemi on? Halo, missä sinä oot? Ovi kiinni. Kop. Missä sinä oot? Nyt tullaan mörkö. Kato kun Eljamikki on tulossa sinne. Kato kun Eljami aukas oveen. Eljami aukas oveen. Kohta hermostuu. Oho! Te ottaa kumpikin sillä mökissä nyt. No niin, laitettapa ovet kiinni. No niin. Halo, missä työ ootta? Sielläkö? Ovi kiinni vielä. Terve. No, semmoista se on. Ovi kiinni vielä. No, laitetaan kohta ovi kiinni, niin. Oi. Semmosta se on. Tosiaan tuli tuossa jo heti yhteydenottoja siihen, kun minä siinä yhdellä videolla, edellisellä videolla, vai millä videolla minä nyt sanoinkin sitä. Ei se ollut edellinen kuin sitä edellinen video, niin sanoin siitä, että niitä nuoria sinne Kalla, niin on tuossa tullut jo yhteydenottoja siihen liittyen, niin eiköhän sitä jotkut semmoset setit ja jaksot suohan aikaan sitten, niin käytetään, jotta nuoria kalassa ja tuota, koetetaan suohan niille siimonpiehen, jotta mukavata sitten näin poispäin. Mutta eipä tässä. Myö jatketaan täällä niin laatikkoleikkejä ja näin poispäin. No niin, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.